tervehdys. Nyt on Helsingissäkin niin kirpeä pakkanen, että tekee mieli käyttää tämmöistä muodissa olevaa pakkassuojaa. Muoti pelastaa tässäkin. Sinänsä tietysti hämmentää, että 1,5 vuotta on tällä muodilla jo menty ja silti kaikki eivät vieläkään ole oppineet muodin mukaisiksi. Tässä on vietetty mustaa perjantaita ja mustaa viikkoa, siis Black Fridaya ja Black Weekia. Ja pikkuhiljaa onneksi siitä on selvitty. Alkoi nimittäin jo hiukan kyllästyttää se, että hotellihuoneet 50% tarjouksella maksoivat 100 euroa. Ja nyt voimme taas huokaista helpotuksesta ja ruveta metsästämään normihintaisia 90 euron hotellihuoneita. Tiedättekö, mitä valtioneuvoston istunnossa tapahtui alkusyksystä, kun pääministeri Sanna Marin teki esityksen siitä, että luovutaan maskien käytöstä istunnossa? No, Krista Kiurukin riisui maskinsa. Tämä tuli mieleen siitä, että kun nyt on levinnyt sellainen käsitys, että Krista Kiuru on ollut koko ajan oikeassa. Jälkiviisaus ei tietysti ole aina mukavaa, mutta panee kysymään, että miksi sitten käytämme maskeja, joita Kiuru vastusti huhtikuussa 2020. Ja miksi koronapassin käyttöä nyt laajennetaan, vaikka Kiuru vastusti sitä huhtikuussa 2021. Koronapassin laajennuksesta on seurannut mielenkiintoinen ilmiö, nimittäin kaikki tietävät portsarit raportoivat, että nyt kun ravintoloissa käytetään melko taajaan ja laajasti koronapassia, niin järjestyshäiriöt ovat yllättäen vähentyneet. Tästä voimme kenties vetää sen johtopäätöksen, että vai voimmeko, että rokote kielteisyydellä ja kapakoiden räyhähenkisyydellä olisi jotain tekemistä toistensa kanssa. Tai sitten se toinen vaihtoehto, ehkä siinä rokotteessa sittenkin on joku rauhoittava ainesosa mukana. Tuoreiden mielipidekyselyiden mukaan 1/4 suomalaisista kannattaa NATO-jäsenyyttä ja siinä on hiukan kasvua, mutta ehkä se oikeampi kysymys ei olekaan, että pitäisikö Suomen liittyä NATOon, vaan pitäisikö NATOn liittyä Suomeen, nimittäin Yhdysvaltain presidentin Joe Bidenin pojan tytär Maisie kuljeskeli jo Helsingin IFK-paita päällään pitkin Nantucketin katuja. Minä en lähde Nantucketiin, vaan minä lähden Tampereelle, jossa uudessa Nokia-areenassa iskevät yhteen perjantai-iltana Tappara ja Ilves, ja ei niinkään yllättäen lauantaina illansuussa Ilves ja Tappara. Nauttikaa nyt nokialaiset sen verran, kun vielä saatte hallinne nimestä. Nimittäin jo 1,5 viikon päästä siitä tulee ensin Ylöjärvi-areena ja heti seuraavana päivänä Ikuri-areena. Tiettekö miksi? Jostakin syystä ihmiset, jotka ovat saaneet kunniamerkkejä, ovat taitavasti onnistuneet häivyttämään, että niiden kunniamerkkien takana ja taustalla useimmiten on kuitenkin se työnantaja tai taustayhteisö. Onnittelut yhtä kaikkia hyvää itsenäisyyspäivää.